Kannustus yltyy samaan aikaan, kun pyöritys tiivistyy. Heikkinen kulmassa vaikeuksissa. Erkin Jutti pääsee väliin, mutta kiekko saadaan Grevin aikaan siirrettyä Lausniemelle. Siniviivalla kiekko. Fenenko, Heikkinen. Heikkinen levittää Forslund. Fenenko. Fenenko ampuu itse. Hyvä laukaus, hyvä hanska torjunta Huunoselle. Huunonen torjui viime kaudella Rokin maalilla 26 runkosarjaottelua. Kiekko kimpoaa vastustajasta takaisin Forslundin lapaan. Kiekko viivaan Fenenkolle. Heikkinen saa kiekon haltuun. Heikkinen ampuu vastustajan luistimen. Kiekko kimpoaa siitä Fenenkon haltuun. Fenenko ampuu itse, kilauttaa tolppaan. Heikkinen hakee jatkosyötön. Alanen saa kapuloita rattaisiin. Forslund ennättää kuitenkin kiekkoon. Salonen saa kamppailun päätteeksi kiekon jälleen. Vakiinnutettua omilleen vasemmalla laidalla Forslund. Forslund maalin takana. 37 sekuntia ylivoimaa aikaa. Villi pyöritys, kone pyörii. Fenenko ampuu jälleen. Hänellä on ollut kolme hyvää laukausta. Kaksi niistä hanskaan, yksi niistä tolppaan. Todella lähellä se käy. Puoli minuuttia jäljellä. Roki. Liemisik häviää tämän aloituksen Jokereille. Kiekko maalin edessä. Heikkinen, voi mikä kaamea viimeistely. Kaukana ei ole, etteikö Heikkinen saisi pehmeillä käsillä siirrettyä maalin takaa vielä kiekkoa sisään, mutta tämä ei ole se viimeistely, mitä Heikkinen tai varmasti Risto Duffa. Fenenko, taitava syöttö Saloselle, joka tulee Kuuslan kanssa alueelle. Pahat mielessään, laukaus ylitse maalin. Filppula ei kerkeä irtokiekkoon, mutta riistää sen lopulta rystyllä. Loistava patjatorjunta. Hieman hapara viimeistely, mutta kaiken tuon ruuhkan keskeltä ei parempaakaan ole tarjolla Kuusla. Kuuslalle lyhyt syöttö ohitse Erkin Juntin jättöpassi Jaloselle. Jalonen, ja nyt vedetään vuorostaan jäänpintaan Kuusla poikittaisella mailalla. Tämä on puhdas Ryan Nicholson jää Kuuslan päälle. Kiusallisen näköinen tilanne kulmassa. Nicholson ei pääse tästä. Saattaa syntyä jotain. Nyt Nicholson vuorostaan pelaa Kuuslan tahallisesti jäänpintaan ja kädet eivät nouse. Hieman kummallista, hieman kummallista. Filppula. Filppula jatkaa Tuomolalle. Tuomola maalin taakse. Lind. Lind vaihtaa suuntaa. Harjula hänen perässään. Lind edelleen kiekossa, pelaa kiekon Jeskaselle. Jeskanen siniviivalla pelaa kiekon Tuomolalle. Tuomola nostaa kohti maalia. Maalin edustalta kiekko kimpoaa kulmaan Lindille. Maalin takana Filppula nappaa kiekon haltuun. Filppula hakee itselleen laukaisupaikkaa. Malttaa ja malttaa, pyörähtää maalin ympäri ja siellä on. Peli on 1-0. Vihdoin ja viimein se tulee kolmoserässä. Kolmas erä kerkeää vanheta kuutisen minuuttia, kuin vihdoin ja viimein joukkueen kapteeni laittaa pelin. Kuusi pistettä yhteensä. Maalin edustalla Vainikainen. Heikkinen hakee irtokiekkoa itsellään, saa sen riistettyä parin miehen välistä. Heikkinen vaihtaa suuntaa. Heikkinen syöttää siniviivan Fenenkolle. Fenenko, siinä on paikka, mikä upea patjatorjunta Huunoselta. Hän venyttää patjansa tähän eteen. Salonen jää nuolemaan näppejä, samaan aikaan Tuomala pelaa kiekon Fenenkolle. Fenenko vasemmassa laidassa. Kiekko ränniin, Pakaslahti. Niemi pelaa oikeaan laitaan. Laitaa pitkin, maalin edessä ja siellä on vihdoin ja viimein ottelun ensimmäinen osuma. Ja eiköhän tämä hyväksytä. Sieltä se vihdoin tulee. Joko nähdään ottelun viimeinen aloitus. Jokerit voittaa aloituksen, mutta Roki purkaa. 5 sekuntia aikaa. Nyt ellei Jeskaselta löydy joku maaginen S-hihasta. Roki tulee voittamaan tämän ottelun. Summeri soi. Roki voittaa 1-0. Romi Huunoselle upea nollapeli. 1 maali riitti tänään voittoon. Kiitos Romi Huunosen 26 torjunnan.